Terve taas. Nyt ollaan Nishiossa, Aichin prefektuurissa, vähän uusilla viljelmillä ja Japanissapa tietystikin. Matchan parissa ollaan tässä tutustuttu orgaaniseen viljelmään, jossa on erittäin hyvän näköistä, hyvin kultivoitua teetä. Täällä on taas vuosisataiset perinteet. Nämä teelehdet varjostetaan näillä varjoilla noin kuukausi ennen poimintaa maaliskuun aikoihin. Ja tää on paljon ohuempi tää teelehti, jolloin se antaa oikein hyvän maun. Koska mitä paksumpi, niin sitä tahmeempi maku tulee. Se ei sovi matchaan. Matcha halutaan tietynlainen niin kuin pehmeäksi. Täällä on lämpimät ja hyvät oltavat ja tän pitää olla just sopiva leikkuu korkeus maasta, että ilma kiertää ja että täällä on tarpeeksi aurinkoa, kunnes sitten peitetään nämä teelehdet.